Houston, we have a problem. Tiedättehän elokuvan Space Cowboys. No, ei se mitään. Siinä neljä jo hieman ikääntynyttä astronauttia kutsutaan eläkkeeltä takaisin hommiin hoitamaan jutut avaruudessa kuntoon, kun nuoremmista ei ole oikein mihinkään. No, nyt kävi tässä sosiaalidemokraattien sisällissodassa, eli postilakossa vähän samaan tapaan, kun erityinen selvityselin alkaa hoitaa hommia. Nyt kysellään, miksi valtakunnansovittelija Vuokko Piekkala ei tee mitään. Laki työriitojen sovittelusta, sen 15 pykälä, kieltää sovittelun siihen saakka, kunnes tämä selvityselin on tehnyt jotain tai heittänyt hanskat tiskiin. Omistajaohjausministeri Sirpa Paatero on väläyttänyt postin pilkkomista. Aikooko hän jäädä historiaan postin jakajana? Postilakko on sen verran iso uutinen, että tällä viikolla ovat hieman sen varjoon jääneet oppositiopuolueiden varjobudjetit ja niiden käsittely eduskunnassa ymmärrettävästi. Hallitus on saanut sapiskaa, mutta ehkä joskus vähän turhaankin. Eikö se nyt ole kuitenkin parempi, että maassa on toimiva valtioneuvosto kuin toimimaton neuvostovaltio? Euroopan unionin komissio lähetti Suomelle nootin ensi vuonna. Suomen julkisen talouden menot alkavat taas kasvaa. Aikaisemmin Suomi on käynyt näissä neuvomassa ja heiluttelemassa sormea Etelä-Euroopan maille. Nyt voidaan korkeintaan neuvoa Kreikkaa enää jalkapallossa, jos nyt viime maanantain jälkeen enää siinäkään. Viime tiistaina vietettiin kansainvälistä miesten päivää, jonka valoisa aika ainakin Jyväskylässä jäi alle 7 tunnin. Onko hallitus tietoinen ja jos on, niin mitä se aikoo tehdä sille, että maaliskuussa vietettävä naistenpäivän pituus on 11 tuntia eli yli 4 tuntia pidempi? Tasa-arvokysymys. Pirkka-Pekka Petelius, vihreiden kansanedustaja, pyysi anteeksi vanhoja saamelaisvitsejään. Tässä kansallisen katumuksen hengessä saatan minäkin nyt siis myöntää, että viime vuosituhannen puolella tuli ehkä kerrottua pari huonoa vitsiä. Kiitos ja anteeksi.